Haluatko vaikuttaa sinulle tärkeisiin asioihin? Tavata samanhenkisiä nuoria muualta maailmasta? Hankkia työkokemusta? Tai ihan vaan vaihtaa maisemaa? Maailmalle hyppääminen kannattaa. Opit tärkeitä taitoja, koet suuria tunteita ja saatat oivaltaa, miltä tulevaisuutesi näyttää. Kauttamme voit osallistua kansainvälisiin nuorisovaihtoihin, koulutuksiin, lähteä vapaaehtoistöihin tai toteuttaa oman unelmaprojektisi. Sinun ei tarvitse huolehtia rahoituksesta, paperitöistä tai kielitaidosta. Ripausrohkeutta riittää. Me Metsiksellä huolehdimme järjestelyistä ja saat huomata, että kielitaitosi on parempi kuin luulitkaan. Tässä 4 tarkempaa syytä livistää maailmalle. Saat kansainvälistä osaamista, joka ei ole vain kielitaitoa tai ruokakulttuurien tuntemusta. Se on sitkeyttä ja keinoja toimia erilaisissa ympäristöissä monenlaisten ihmisten kanssa. Näitä taitoja tarvitset kaikkialla elämässäsi. Kokemusten myötä opit myös paljon itsestäsi. Tutustut ikätovereihisi ympäri maailman ja saat hyviä ystäviä. Voitte yhdessä vaikuttaa teille tärkeisiin asioihin, muuttaa maailmaa ja oppia toisiltanne. Uusien kavereiden myötä käyskentelet eri kulttuureissa kepeästi ja katselet kotimetsiäsi uudella ymmärryksellä. Maiseman vaihto tuo eteesi jotain yllättävää ja antaa uutta näkökulmaa elämääsi. Voit löytää uuden suunnan opintoihin, töihin tai harrastuksiin. Saat puhtia haaveisiisi ja lisää itsevarmuutta. Se on helppoa ja lähes ilmaista. Me Metsiksellä takaamme sen, että järjestelyt sujuvat ja autamme sinua sopivan vaihtoehdon löytämisessä. Tartu siis toimeen. Ota yhteyttä, niin suunnitellaan yhdessä sinun reittisi maailmalle.